Ola, playoffsit alkaa huomenna. Mikä on virinä joukkueessa jo itsellä? Erittäin hyvä pöhin. Tätä on odotettu taas koko kausi. Ei, hyvillä mielillä ollaan playereihin menossa. Onko playerit ollut jo pitkään mielessä vai vasta tämän tavallaan runkosarjan loppumisen jälkeen tämän viikon verran? Ei, kyllä se kutina alkaa jo aikaisemmin. Kyllä se aisti, että on tulossa isommat pelit. Ja voi olla jollain vähän perhosia vatsassa, mutta se kuuluu asiaan ja se on tämä jutun hienous, että tuntuu joltain. Minkälaisessa vireessä sun mielestä joukkue lähtee playoffseihin ja mikä sillä tavallaan sin runkosarjan loppusuoran merkitys on nyt, kun alkaa paras seitsemästä sarjassa? Kyllä se on hyvä vire. Oltiin varmasti kuntopuntarin kärjessä tuossa lopussa, että niin kyllä se on niin kuin se oikea suunta. Ja peli on kehittynyt koko ajan joukkueella ja varmasti yksilöilläkin, että niin kyllä vireystila on hyvä. Miten sä näet ne jokereiden vahvuudet? Meillä on hyvin työtä tekevä joukkue. Se on varmasti yksi tärkeimmistä lähtökohdista ja totta kai ihan erinomaisia yksilöitä. Jotka pystyy ratkoa peliä ja me ollaan saatu sitä viisikkopelaamista tässä kauden mittaan kehitettyä. Niin kyllä se on niin kuin, totta kai se joukkuepeli, niin sillä mennään pitkälle. Kova on vastustaja tietysti, niin kuin pitääkin tässä vaiheessa olla. Millainen fiilis jäi runkosarjan perusteella Hermeksestä? Kurinalainen tekee just niitä juttuja, mitä on sopinut, että ei ole mikään ihanne vastustaja, on todella kova vastustaja, että mutta ei, lähdetään peli kerrallaan haastamaan niitä, että varmasti tulee kovatasoinen playoff-sarja. Nordis on toiminut hienona kotina, minkälainen pyhättö siitä tehdään vielä tässä playereissa? Ei, ihan uskomaton paikka pelata, että sieltä se oma urakin on joskus kiekkokoulusta lähtenyt, että tosiaan Harkkahallin puolelta, mutta ei, sinne kaikki vaan, jotka kynnelle kykenee, niin paikalle ja tehdään hieno sarja ja playerit. Kysytään vielä näin, että huomenna kun kello soittaa aamulla, tai en tiedä tuleeko jälkikasvu herättämään, mutta miten se oma tavallaan pelipäivä siitä etenee sinne matsiin asti? Ai, aika rauhassa, että saa nukkuu vähän pidempään, mutta ei. Sitten tullaan hallille ja tehdään omat rutiinit hallilla ja sitten aletaan päikkäreiden kautta keskittyä peliin. Simppeli. Simppeli ja yksinkertaista. Kiitos ja tsemmin huomiseen. Kiitos.